Hei! Tulee joku. Hei! Hyvä just noin. Vähän se oli ihmeestä mikä oli homma, niin ihan se loppuun kohta rupes nousee. Se oli ihan hyvä. Otetaan uudestaan. Vähän se kattos teikäläistä. Niin, mutta se pitää totuttaa. Niin, mutta se oli ihan... On se ehkä pitempi liin. Joo, me mietittiin sitten, mutta... No mutta ei se mitään, se ei niin röyhkeä oo, että... Ja se saa vähän vaikka niinku vielä näissä ollakin, että sitten ruvetaan puuttuu tiukalla kädellä, sitten pari totutusta tähän. Mutta sehän rupes nousee tuossa lopussa, tuli ihan niinku hyvä haukku. Mutta otetaan uusi. Se on poliisikoiran Rex. Sitten vaan sinne vie ja vähän kauempaa lähetä siihen piinan kierroon. Ne on oikeasti. Sivu. Se on muuten hieno panta vaan leveä. Varmaan jenkeä. Se on ihan selvä. Se on Staffin panta. Meillä ihan keskellä, mutta vähän kauempaa. Ei se sulit panta tommassa, lähtänyt mies. Onko se vetämässä jotain koulutuksia vai hyvissä? Ei kun se jäi vaan kotiin, että se olisi kävellyt. Siinä on aika hyvä. Katsotko se, linkuttaako se jalkaa? Se aika paljon kävellä. Eikä liikaa. Eikö? Se on hallinnassa. Se on sakemaan niille vaivasta kävellä. Sijaistoiminta. Hajaa! Hei! Saatiin koirille vastaan. Noi se pitää. Todella hyvä. Laitat tuosta edestä piilolle haukkuusen, otat hallinta ja sitten siirrytään pakoon. On muuten, tänään oli varmaan 15 Vantaalla. Oli. Tää onkin Suomen kylmimpiä paikkoja tällä hetkellä. Tää Kirkkonummi. Kirkkonummi. Joo. Se oli lämpimämpi mitä ne lupas. Ja selkeästi. Joo, niin oli. Sitten kun rupesi aurinko paistaa. Itse asiassa me ollaan ihan viime vuoden aikataulussa. Siellä oli hauhovutta nyt. Ville Lumilinolla vetänyt. Siirrytään vähän sivummalle nyt, annetaan Leolle vähän aikaa. No sitten tänne meidän kanssa. Käskys Juka vieressä vähän aikaa. No kun se käsittelykimuksessa oli, että se on kenttä on hyvä. Ja peltoja Tämä ihan siihen otan hallintaan ja laitat piilolle haukkumaan vähän tässä hettailikellä. Mä prässään niin sitä haukkua. Mä peruutan tuonne piilolle ennen sitä haukkumaan. Oon tarkkaan, että siinä nyt lähes siitä. Tästä se tallentaa. Hei, tässä on joku. Yes! Tähän! Sivu! Vähän rupee olemaan. Sitten on varmaan jenkeä, että se on ne Duutson työ. Se kisa varmaan tekee Jussi, eikö se Ude ja Jyrki? Ja Jussi. Älä tee uutta kiekkaa, laita siitä niin ei mene tilaa sen. No. Ei. Testaa vähän teet kiekkaa. Vähän härkkii sinne kiekassa.
Sivu! Vähän jopa disketin. Eli se oli se kannalta tarkka. Kuusta hyökkäys sai vähän vajaa hokseen, eikä lähtenyt syventää. Niin sit oli vähän väsyneen odotus. Ja sit siitä eteenpäin sitten väsyneen. Joko oli, ettei se pysähdy tuolla. Niin se tulee se paljon sitä, tiet, mikä tulee hiljaisesta maahan. Nyt kun ei tullut mitään, niin se vähän siinä. Tai sit saadaan mutta ehkä se, että kun yrittää vastuulla, niin siihen on passiivinen. Sitten tulee nousee, se pitää se tilaa. Se kehää, tulee se mieleen paljon, että toi on tollainen, mitä pitää. Mähän olin piilolla ihan vaan niinku, kun mä oon tähän asti ihan jollain lailla lautellut. Vaan? Se vaan varjoilee. Sitten toi, joo. Sitten vaan toistamaan, että se alkaa taas sormen jossain kohtaa tapahtuu. Sitten taas jatkutaan. Taas tapahtuu. Vahva koira. Hei! Nyt voisi kokeilla sen. Sitä lampua. Terva, oikeesti menee silloin palloon. Se meni hieno.